erektio. Erektio on sellainen ilmiö, kun sana määrää seuraavan sanan tai ilmauksen tiettyyn muotoon. Tässä videossa katsomme 10 verbiä, joiden jälkeen objekti tulee elatiivissa, eli mistä muodossa. Ensin tutustu verbeihin. Sopia, maksaa, riippua, luopua, nauttia, johtua, kiinnostua, keskustella, tykätä, pitää. Verbit tykätä ja pitää ovat synonyymit tässä tapauksessa. Verbiä tykätä me käytämme enemmän puhekielessä. Minä tykkäsin tästä leffasta hirveästi. Minä tykkäsin tästä leffasta hirveästi. Minä tykkäsin tästä leffasta hirveästi. Minä pidän tummasta suklaasta. Minä pidän tummasta suklaasta. Minä pidän tummasta suklaasta. Me pidämme matkustamisesta. Me pidämme matkustamisesta. Me pidämme matkustamisesta. Pienet tytöt tykkäävät hevosista. Pienet tytöt tykkäävät hevosista. Pienet tytöt tykkäävät hevosista. Kokouksessa olemme sopineet seuraavasta tapaamisesta. Kokouksessa olemme sopineet seuraavasta tapaamisesta. Kokouksessa olemme sopineet seuraavasta tapaamisesta. Pankissa minä sovin lainaehdoista. Pankissa minä sovin lainaehdoista. Pankissa minä sovin lainaehdoista. Paljonko sinä maksoit autosta? Paljonko sinä maksoit autosta? Paljonko sinä maksoit autosta? En halua maksaa sähköstä liikaa. En halua maksaa sähköstä liikaa. En halua maksaa sähköstä liikaa. Hän oli masentunut ja luopui kaikesta toivosta. Hän oli masentunut ja luopui kaikesta toivosta. Hän oli masentunut ja luopui kaikesta toivosta. Vanha kuningas luopui kruunusta. Vanha kuningas luopui kruunusta. Vanha kuningas luopui kruunusta. Aamulla minä nautin hyvästä kahvista. Aamulla minä nautin hyvästä kahvista. Aamulla minä nautin hyvästä kahvista.
Me nautimme lämpimästä kesästä. Me nautimme lämpimästä kesästä. Me nautimme lämpimästä kesästä. Päätös riippuu vain pomosta. Päätös riippuu vain pomosta. Päätös riippuu vain pomosta. Remontin hinta riippuu asunnon pinta-alasta. Remontin hinta riippuu asunnon pinta-alasta. Remontin hinta riippuu asunnon pinta-alasta. Kalle on kiinnostunut tähtitieteestä. Kalle on kiinnostunut tähtitieteestä. Kalle on kiinnostunut tähtitieteestä. Minä kiinnostuin soittamisesta vuosi sitten. Minä kiinnostuin soittamisesta vuosi sitten. Minä kiinnostuin soittamisesta vuosi sitten. Äidin kanssa me keskustelemme leipomisesta. Äidin kanssa me keskustelemme leipomisesta. Äidin kanssa me keskustelemme leipomisesta. Kokouksessa keskustelimme tulevasta remontista. Kokouksessa keskustelimme tulevasta remontista. Kokouksessa keskustelimme tulevasta remontista. Vuokran nousu johtui remontista. Vuokran nousu johtui remontista. Vuokran nousu johtui remontista. Sähkökatkos johtui myrskystä. Sähkökatkos johtui myrskystä. Sähkökatkos johtui myrskystä. Opiskelun iloa. Nähdään taas. Pysykää kanavalla.